No niin, mahdunko mä tähän? Tuunko mä tähän toiselle puolelle? No mä tuun vaikka tähän. Hei kaikille HUA-hoitolan aikoinaan kuulijoille ja tunnevanhemmustehtävien tekijöille ja muille asiakkaille ja kaikille terveisiä täältä Pohjolasta. Toiminimi Tentomente tuli nyt sitten päätökseensä kesällä ja etelä muutenkin ehkä. Mutta täällä me sitten aloitellaan. Me ollaan nyt täällä meren läheisyydessä länsirannikolla Kalajoella, asutaan Kalajokiseudulla ja terveisiä teille kaikille. Ja totta kai täällä vaikka nyt ensin teen muuta työtä, niin me sitten mä teen myöskin sitten niin kun pikkuhiljaa aloittelen sitä omaa toimintaa myös täällä. Jäsenkorjausta, kuppausta, perinnehoitoja siis. Mutta kyllä mun leipälaji on se PVT, kuitenkin psykologinen vyöhyketerapia, missä ihmistä hoidetaan aina kokonaisvaltaisesti, ottaen huomioon elämänkaaren toisinnot ja tunneasiat ja tunneperimä, eli ylisukupolven perimää PVT on tutkinut. Ja mä olen tehnyt 30 vuotta jo PVT-hoitoja, että se on se mun leipälaji. Mutta ottakaa ihmiset luontaishoitoja ja syökää lähiruokaa, antakaa niille rahaa, niille jotka sitä vielä puhtaasti meille tuottaa. Pidetään kiinni näistä hyvistä luontaishoidoista, arvostetaan niitä ja hoidetaan terveyttä. Tässä tämä mun terveydenhoitaja istuu tässä. Tämä mun terveydenhoitaja istuu tässä ja ottaa sitten hierontaa itsellensä nyt just. Mut hei, kaikkea hyvää teille ja kiva jos tavataan. Mutta tosiaan täällä nyt sitten ollaan Kalajokiseudulla. Terveisiä teille kaikille ja oikein hyvää syksyn menoa. Moikka!